I look Fongtrong. Fongtrong, I don't know. We make a deal. You help me cook, and I help you find Fongtrong. Okay. Se voi olla hyvä. Ei valkoinen heteromies tuommoisia koske. Oletko se valkoinen heteromies? Älä aloita taas! Mikähän se oikein on miehiä? Kukahan tämä Fongtrong on? Onko semmoista olemassakaan? Elkatalo on se aasialainen kokki. Ihan töissä. Harjoittelijana. Tässä haisee jokin. Kyllä, ja hyvältä haisee. Ei tää paikka kannata en mä Schengeniä mitenkään. Good food make happy. Important. Minusta on alkanut tuntumaan, että se ruuat parantaa. Kauaksi hohtaa, ruskaloistossaan kuin satu on. Pohjanjoki. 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 Hongjanjoki.